Sitten Aaltonen ja puolustuksen kautta lähtee Jukuriteen liikkeelle. Pudotus Jormakalla. Jormakka kääntää Aaltoselle. Aaltonen tulee keskialueen yli, liukuu nätisti kiekon kanssa. Tulee loppuun asti, loistavasti. Ja tässä nähdään sitä henkilötaitoa. Näin tulee Juha-Matti Aaltonen purjehtii tuolta Homhanmaalin edustalta lähestulkoon kiekon kanssa. Höpöttää pelikaas puolustuksen ja lopulta myöskin Bartoszakin. Ja lukemat ovat tämän Jukureille. 1-0. Joo, Juhis näytti, että ei täällä ihan turhia höpistä kyllä, että juuri tässä on niin kuin ilmiömäinen, että todella taitava haasto sieltä, hyvällä vauhdilla tulee ja ehkä kun Juhiksesta puhutaan, monesti kaikki ajattelee, että on taitava pelaaja ja tämmönen vähän taiteilija, mutta hän on fyysisesti tosi vahva, hän on treenannut itselle älyttömät jalkavoimat ja se näkyy tuossa luistelussa, se on aika helpon näköistä, mutta se menee kyllä lujaa ja se on puolustajille.